Nyt kun meillä ei kulttuuripalvelut pysty toimimaan normaalisti, niin ollaan pyritty löytämään ihan uusia keinoja tuoda kulttuuria ihmisten arkeen. Meillä on esimerkiksi virtuaalisia museokierroksia ja palvelutaloihin viedään yhteislaulukonsertteja, jota sitten pystyy seuraamaan sieltä ikkunoista ja parvekkeilta. Tänään Vantaan Vihdorkestri Ensemble soittaa striimin välityksellä Vantaan palvelutalojen asukkaille. Me ollaan saatu palvelutaloilta laulutoiveita. Me ollaan onnellisia, että me pystytään tekemään tällainen kohdennettu striimi Vantaan vanhusten ja vammaisten palveluyksiköille.